Eli toisaalta on varmaan niin kuin todettava se, että tässä näitä kaikkia esiin tulleita näkövinkkeleitä, että jääkäämme niitä nyt sitten muhittelemaan ja käytetään niissä sitten niissä työtehtävissä ja muista, mistä kukin tulemme ja siitä omasta näkövinkkelistämme käsin. Muutamia käytännön asioita vielä loppuun. Eli nämä slaidit sekä nämä tallenteet tulee löytymään siis täältä meidän THL Monet verkkosivuilta. Tullaan myös lähettämään teille kaikille osallistujille, tai jotka olette täällä olleet osaa ottamassa, niin linkki näihin materiaaleihin sekä sitten tämmöiseen palautekyselyyn tästä seminaarista. Eli syvästi toivon, että jos käytätte siihen minuutin vastaamiseen, niin osaamme sitten jatkossa palvella teitä entistä paremmin. Ne on muutenkin hirveän hienot, niin meidän uudistetut nämä verkkosivut, eli tämän Monetin, THL Monetin verkkosivut, eli käykää ihmeessä katsomassa. Muistutan vielä, että nämä nimilätkät on hyvä jättää tuohon eteisaulaan lähtiessänne. Ja sitten ehkä ei ole muuta enää kuin kiitokset, eli tietysti ennen kaikkea työ- ja elinkeinoministeriö koko tämän tilaisuuden mahdollistamisesta. Kiitoksia. Kiitoksia Tilastokeskukselle. Kiitoksia kaikille puhujille täällä. Kiitoksia minulle puheenjohtajana. Kiitoksia kaikille teille kuulijoille sekä täällä paikan päällä että sitten omilla päätteillä ja aluekatsomoissa. Kiitoksia, hyvää päivänjatkoa, kohtaamisiin!